Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskat täällä ja nyt meillä olisi Kod-viikon viimeistä jaksoa, eli nyt pelataan Advanced Warfare, me pahoittelen tätä laatua, mikä tässä tällä hetkellä on. Tää on siis Pleikka 3 laatu, koska meikällä ei oteta PS4 enää, koska me myin sen ja ostin sitten PS3, koska me haluan pelata näitä vanhoja kodeja myös. Niin sori tässä laadusta, mutta meikä voisi antaa nyt pienen shoutoutin tälle meikän kaverille Suberille, koska se lainasi tätä accountia meikälle, että me ei saisin pelata vähän huonompia tyyppejä vastaan tässä vikassa jaksossa, eli tässä Advanced Warfareissa. Niin se lainasi mulle accountia, että käykää katsoa ihmeessä Suberin kanava. Meikä jättää sen kanavan linkin tuonne kuvaukseen, että sillä tulee aika biistiä settiä sen kanavalle, että jos et ole käynyt tsekkaa sitä vielä, niin suosittelen käymään tsekkaamassa. Ja me pelataan siis Advanced Warfare ja meidän statsit on 2-1, että me ei ainakaan varmaan tässä DNAta ehitä vetää, koska me joinattiin tähän keskeneräiseen. Tätä oli niin vähän mennyt, että me ei ajattelin sitten jäädä tähän, mutta tässä olisi kyllä aikaa DNAhan, mutta en tiedä saahanko me tätä sitten, koska nämä vastustajat on, tuolla on kumminkin yksi tuommoinen joku vähän tryhardimpi, ja tää on KC:ta, niin kumminkin, toivottavasti, mitä tuo vihollinen teki, toivottavasti olette tykänneet tästä, mun pitää alkaa puhumaan kirjakielellä, kun me ei sönkötä niin paljon, mutta toivottavasti olette tykänneet tästä meikän kodviikkosarjasta, että me en oo yhtään varma minkälaista palautetta me ollaan saatu, koska me on tällä hetkellä Turkissa, niin kun te näette näitä jaksoja, niin me kattelen sitten minkälaista palautetta ne on saanut, kun me ei tuun tätä Turkista, koska Turkissakin on wifi, mutta se on niin hidas, että sitä ei voi käyttää, sillä ei voi mitenkään katsoa näitä videoita sun muuta, että ehkä Clash of Clansissa voi just käydä päivittelemässä kaikki shitit ja sun muut, mutta ei voi kovin muuta tehdä, koska siellä on kumminkin aika paljon niitä muitakin ihmisiä, jotka käyttää sitä siinä, niin se on vähän harmillinen paikka, mutta ei sitä wifiä aina tarvi, että mie näen ne kaikki jutut sitten, kun mie tuun kotiakki, että tai viimeistään sitten Suomessa, kun mie tuun Suomen lentokentälle, niin voi laittaa puhelimen netin päälle, niin silloin voisi vähän käydä vähän tsekkailemaan, että minkälaista palautetta on saanut, mutta toivottavasti hyvää, ja meillä on statsit nyt 9-3, meillä on ihan pientä striikin alkua tässä, tuo äijä yritti tulla hunttaamaan tuosta ylhäältä. Tuolta tulee ja meidän aimi kusee ja me kuollaan. 9-4. Aika huonosti menee. Ja sieltä tuli taas selkään. Baludu 08. Meikä ei siis varmaan tuu saamaan tässä DNAta, vaikka mulla on reverse boost käyttäjä, mutta ei sillä nyt niin väliä. Saatiin kumminkin vähän huonompia pelaajia, mitä normikäyttäjällä oltais saatu, että ei se nyt varmaan niin ihmeellinen olekaan se DNA tällä reverse boost käyttäjällä, semmonen yksittäinen DNA, että ei se haitaa. Toivottavasti sitten tykkäätte tästä, vaikka me ei tuu saamaan tässä paljon mitään. Mutta eihän sitä koskaan voi tietää, vaikka tässä lopussa saisikin striikkiä ja saisikin sen DNA tähän peliin. Olisi kyllä aika hyvä, jos kerkeäisi vielä. Tai en muistaakseni lopu tuota 65 tagista niin kuin MV3:ssa, että vai loppukohan se MV3:ssakaan 65. En ole nyt varma, mutta tää taas loppuu vähän myöhemmistä tageista, mitä normikodeissa tai noissa vanhoissa kodeissa ennen on ollut. Yritti ampua mua just jollekin singolla tai jollekin, se sai markit meikästä. Holy shit, täällä mun takana on vaan tyyppiä, se jossa ampua mua. Ei jumalauta, se yritti snaipata mua ja se hyppäsi ite tuonne rotkoon. Siellä on tyyppi. Jes, me saatiin se. Ja sori nää ohjaimen äänet, jos nää kuuluu rasittavasti tähän mikkiin, mutta sille asialle me en voi mitään, koska emme nyt voi olla pelaamatta ilman, että nämä kuuluu nämä äänet. En nyt varmaan niin iso toi, että ne kovin paljon haittaisi. Holy shit, mun takana oli paljon. 18-8. Mä oon kumminkin päästy toiseksi tähän peliin, vaikka me joinattiin keskeneräiseksi tähän matsiin. Tai keskeneräisesti tähän matsiin. Mä oon taas helvetin hyvä suomen kieli. Olisikohan täällä tää yksi? Jep, tuossa nurkassa. Ja kiitos by the way, mulla on tällä hetkellä kanavalla, kun mie teen tätä videota, niin me ollaan saatu 8.3K täyteen, että kohti 9K ollaan nopeasti menossa. Kiitos kaikille, jotka on tilannut meikän kanavan ja tilatkaa ihmeessä, jos ette ole vielä tilannut. Että saadaan se, siis mun tavoite olisi saada se 10 000 tilaajaa tänä kesänä täyteen, että 10 000 tilaajaa on ollut meikän siis unelma nyt todella kauan. Että sen jälkeen, mulla on aivan sama, saanko mie subaajaa vai en. Koska jos 10 000 tulee täyteen, niin siis mie on niin iloinen, että mie en voi iloisempi enää olla, että sen jälkeen mie en välitä, vaikka ei tulisi ollenkaan tilaa, ja jos ne pysyy siinä 10 000, niin meikä on iloinen, että se on kumminkin niin iso luku tai niinku määrä, että se olisi kyllä niin mahtavaa, mutta kyllä se tässä pikkuhiljaa varmaan tulee, jos tulee, siihen voi mennä ehkä enemmänkin kuin tähän niinku kesän loppuun, mutta kyllä se aikanaan tulee täyteen. Me ollaan saatu myös helvetin hyvin niinku tykkäyksiä ja tämmösiä näin tässä lähiaikoina, että me on saanut hirveästi hyvää palautetta videoista, että kun me on alkanut panostaa niihin paljon enemmän. Ja niin kuin mie onkin, että mie editoin nykyään kaikki täällä Sony Vegasilla ja yleensä mie on niinku, jos mie on tehnyt vaikka live-selostuksen, niin mie on vaan siis, mie en ole leikannut sitä paljon mitään. Mie on aina vaan puhunut sen täyteen paskaa sen videon ja
niinku laittanut sen movie makerin, laittanut intron, sen gameplayn ja sitten tuota rendannut. Se oli siinä sitten se editointi, että nykyään niinku tämänkin videon mie tuun tuota editoimaan tällä Sony Vegasilla. Mie leikkailen tätä, laitan kaikki taustamusiikit, jos tähän nyt tarvii laittaa. Yleensä kaikkiin videoihin tarvii, jos mie niinku, jos tässä kuuluu niinku vähän liian kovalla peliäänet, niin sitten se on aika paska, jos siinä on kolme audiota yhdessä siinä videossa, niin kumminkin kaikki editoin Sony Vegasilla nykyään, että mie panostan niihin paljon enemmän ja rendausaikakin tulee olemaan, tai niinku on ollut pitempi, mutta sen laadun kyllä huomaa Movie Makerista ja Sony Vegasista sen eron, että kyllä se Sony Vegasissa on paljon parempaa. Tässä on minuutti vielä peliä jäljellä, ellei me sitten saa näitä, ellei nämä viholliset ota kaikkia näitä tägejä, mutta siinä oli nätti turno ainakin. Ja siitä moraalla, tai mikä lyönti onkaan. Ja on tää kyllä legendaarinen peli silloin, kun meikä osti tän PS4 ja sain tän, tai niinku, me ostin eka tän PS3 ja sitten vasta PS4, kun me sain sen PS4, niin on, kyllä tästä tulee hyviä muistoja. Tässä olikin kumminkin, kumminkin oli hyviä muistoja tästä pelistä, että tuota, vaikka me myynkin tuon PS4 ja täällä on afkaaja. Ei se ollutkaan afkaaja. Se vaan kämppi tuolla nurkassa. Ja me katsotte siitä sitten viimeisen tagin. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä. Painakaa ihmeessä sitä tykkää nappia tälle vikalle jaksolle. Toivottavasti olette tykänneet tästä kotviikosta. Laittakaa myös kommentteihin, jos haluatte nähdä tätä kotviikkoa joskus myöhemmin. Joskus vaikka tämän kesäloman aikana tai joskus. Meikä saattaa tehdä tämän jopa uusiksikin, jos te tykkäätte tästä. Meikäläisen nimi oli Finn Arskats. Kiitos kaikille, jotka on kattonut nämä kaikki jaksot. Jos olette kattonut, meikä jättää kaikki jaksot tuonne deskriptioon, eli tuonne kuvaukseen järjestyksessä, että jos et ole kattonut kaikkia, niin ne löytyy sieltä. Mun meikäläisen nimi oli Finn Arskats. Me nähdään seuraavassa videossa sitten se, mie en tiedä itsekään mikä se seuraava video on, mutta kiitos vielä kaikille, se olisi tällä kertaa. Morjens!